Herätysseremonian päivänä nuori Baitsian teki leuat loksauttavan sisääntulon. Hän herätti maailman ainoan myyttisen tason lahjakkuuden. Sellaisella jumalten tasoisella lahjalla hänen odotettiin murskaavan vaivattomasti kaikki muut sukupolvensa ihmelapset. Mutta kaikkien järkytykseksi hän valitsi julkisesti kuivuneen ja kurtistuneen munuaisen sopimuseläimekseen. Hänen sivusta katsova isoisänsä pyörtyi melkein paikan päällä, mykistyneenä. Väkijoukon ei tiennyt, että Zionin todellinen voima piili myyttisessä ilmestyssilmässä. Tällä silmätaidolla jopa tavallinen valkoinen karppi voisi kehittyä legendaariseksi pedoksi, kumpungiksi. Tämä oli maailma, jossa voima tuli petojen sitomisesta. Jotkut sitoutuivat verenpunaisiin kultakaloihin ja hallitsivat valtameriä merikeisareina. Toiset kesyttivät roihuavia feenikslintuja ja kohosivat pilvien yläpuolelle, vertaansa vailla taivaalla. Liittovaltion lain mukaan jokaisen 18 vuoden ikäisen on osallistuttava pedon herätysseremoniaan. Ne, jotka herättävät lahjakkuutensa, pääsevät pedon mestariakatemioihin ja saavat mahdollisuuden kirjoittaa kohtalonsa uusiksi. Ja ne, jotka epäonnistuvat herätyksessä, päätyvät pohjalle tekemään raskasta työtä, jota työnnetään ympäriinsä kuin kertakäyttöisiä työkaluja. Tänään oli liittovaltion suuri vuotuinen herätysfestivaali. Kun muut ehdokkaat hikoilivat luoteja tapahtumapaikalla odottaen hermostuneesti uskon tuomiota, Baitsian joi kotonaan vastakeitettyä kahvia kuin hänellä olisi ollut aikaa maailmassa. Loppujen lopuksi hänen kohtalonsa oli valmiiksi järjestetty hänen hyväkseen siitä hetkestä lähtien, kun hän syntyy. 8 pakin vatsalihakset ja virheetön naama olivat vain aloituspakkaus. Hänen taustansa oli se, mikä todella erotti hänet muista. Hänen isoisänsä hallitsi Bailingin kaupunkia, ja hänen isänsä oli korkea-arvoinen sotilasmahti, jonka vaikutus ulottui liittovaltioon. Kasvaessaan hän saattoi periaatteessa tehdä mitä halusi kaupungin sisällä. Kukaan ei uskaltanut sanoa toisin. Mutta jopa kaikella sillä asemalla, pedon mestarien hallitsemassa maailmassa, lahjakkuuden puute merkitsi sitä, että olit silti vain teeskentelijä. Baitsian oli kerran huolissaan seremoniasta, kunnes kuukausi sitten hän salaa herätti tason 1 pedon herkkyyden etuajassa. Tämä taito ei ainoastaan auttanut häntä havaitsemaan vaaran taistelun aikana, vaan myös lisäsi merkittävästi hänen onnistumisprosenttiaan petojen kesyttämisessä, eliitin tukityyppisen voiman. Joten nyt seremonia oli vain muodollisuus. Silti hänen isoisänsä, Xinjiangin houkuttelemana, varoitti häntä ankarasti olemaan ottamatta seremoniaa kevyesti. Loppujen lopuksi liittovaltion käyttämä herätyskivi ei ollut vain jokin rituaalinen rekvisiitta. Sillä oli perintö, joka rajautui myyttiseen. Legenda kertoo, että uuden aikakauden aamunkoitteessa hirviömäiset pedot hyökkäsivät ihmisten maailmaan jättäen kuolemaa ja kaaosta jälkeensä. Juuri kun ihmiskunta horjui sukupuuttoon, esi-isät löysivät herätyskiven, synnyttivät ensimmäiset pedon mestarit ja sytyttivät sivilisaation liekiin. Lyhyesti sanottuna tästä kivestä tuli koko itäisen valtakunnan pedon mestarikulttuurin perusta. Ja jokaisen, joka haluaa tulla todelliseksi pedon mestariksi, on suoritettava 3 vaihetta: herättää lahjakkuus, rakentaa pedon tila ja muodostaa ensimmäinen sopimuksensa. Jopa aatelissukujen ihmelapset, jotka olivat heränneet etukäteen, osallistuivat silti vuotuiseen seremoniaan hienosäätääkseen ja vakauttaakseen petotilansa kiven voimalla. Kuultuaan isoisänsä, sanat Baitsian muuttui juhlalliseksi ja nyökkäsi luvaten antaa kaikkensa. Hetkiä myöhemmin Baitsian saapui Avakenin platsalle perheensä ylellisellä hopeisella Rolls-Roycella. Hänen astuessaan ulos huutavien fanityttöjen aalto purkautui. Jotkut jopa yrittivät työntyä vartijoiden ohi päästäkseen lähemmäksi. Loppujen lopuksi hän oli Bailing Cityn ainoa kruununprinssi. Hänen kanssaan naimisiin haluavat tytöt voisivat muodostaa jonon, joka ulottuisi eteläportilta pohjoismuurille ja kiertäisi takaisin. Juuri silloin pullea hahmo tunkeutui väkijoukon läpi ja hyppäsi häntä kohti kuin tykinkuula. Se ei ollut kukaan muu kuin hänen lapsuuden ystävänsä, Yuan Pattian. Eräässä vaiheessa Baitsian oli vakavasti ihmetellyt, tarkoittiko tuo nimi, että Yuan oli todellinen päähenkilö, kunnes todellisuus iski ja tappoi ajatuksen. Kun nämä kaksi olivat juttelemassa, terävä naisääni katkaisi tunnelman aukiolta. Lyhyessä hameessa oleva tyttö käveli ulos ylimielisesti. Feng Qianwu, varakuvernöörin tytär. Hän virnisti: jos antaudut nyt, saatan säästää henkesi. Baitsian hymyili hänelle laiskasti. Kuukausi sitten hän oli rynnännyt hänen luokseen ja pakottanut vedon. Se, joka herättäisi vahvemman lahjakkuuden, olisi voittaja. Häviäjä. Hänen oli myönnettävä 1 pyyntö, kyselemättä. Vaikka hän oli se, joka ajoi vedon läpi, nähdessään hänet nyt toimivan ylimielisesti, sai Baixianin vain innokkaammaksi näkemään hänen kasvonsa, kun hän hävisi. Baixian virnisti ja kiusoitteli: helppo siellä, pikku Phoenix. Älä mene itkemään, kun häviät. Feng Shainyn kasvot muuttuivat verenpunaisiksi raivosta.
Sinä ääliö, lopeta minun kutsumineni pikkufeiniksiksi. Jonain päivänä minä pakotan sinut polvistumaan jalkojeni juureen. Ennen lähtöään Juan Pattia nojautui sisäänpäin ja kuiskasi. Sanotaan, että Fengin perhe sai käsiinsä jotain suurta. Tämä koko juttu saattaa olla ansa. Baizian räpäytti yllättyneenä, joten siksi hän oli niin ylimielinen tänään. Silti hänen mehiläisaistinsa ei ollut laukaissut mitään vaarahälytyksiä, mikä tarkoitti, että toistaiseksi Feng Xinu ei aiheuttanut todellista uhkaa. Sitten tuli viralliset avajaiset. Lordi Bai Yingqiong nousi lavalle ja julisti seremonian alkaneeksi. Liittovaltio aktivoi herätyskiven, ja sen voima heijastettiin reaaliajassa valtakunnan suurimpiin kaupunkeihin. Yhtenä ensimmäisistä Awakening Chamberiin saapuneista ehdokkaista Baizian löysi nopeasti paikkansa ja istui jalat ristissä aloittaakseen prosessin. Energia virtasi hänen kehoonsa, rauhallisesti ja tasaisesti aluksi kuin räätälöity häntä varten. Mutta heti seuraavalla hetkellä jylisevä voima raivosi hänen ytimensä läpi häiriten väkivaltaisesti virtausta ja lähettäen hänen herätyksensä hallinnasta. Raivoava energia hyökyy kuin villipeto repiä hänen kehonsa läpi ja syöksyy suoraan hänen aivoihinsa. Bytsianin sydän puristui, aivot olivat kehon haurein ja elintärkein osa. Jos tuo energia osuisi siihen suoraan, hän voisi menettää tajuntansa tai mikä pahempaa, päätyä vihannekseksi. Juuri kun hän valmistautui keskeyttämään herätyksen pelastaakseen itsensä, hänen petoaistinsa leimahti villisti ja huusi signaalin kovempaa kuin koskaan. Tämä saattaa olla ainutkertainen tilaisuus. Sillä Beitzenin silmät terävöityivät. Hän rauhoitti mielensä, tukahdutti pelon ja päätti luottaa vaistoihinsa juuri niin kuin hän oli aina tehnyt. Samaan aikaan hänen ympärillään puhjennut outo ilmiö oli kiinnittänyt jokaisen paikalla olleen tutkijan huomion. Ja kun he tajusivat, että häiriön aiheuttaja oli kaupungin herran pojanpoika, päätutkijan ilme muuttui välittömästi. Hälyttäkää lordi Bai Yingqiong nyt. Hetkiä myöhemmin Bai Yingqiong ryntäsi saliin. Hän katsoi ylös ja jähmettyi. Valtava kultainen silmä leijui ilmassa muodostelman yläpuolella. Hänen pupillinsa kutistuivat, lahjakkuuden poikkeama, jonka laukaisee vain S-tason heräämiset tai korkeammat. Mutta Baizian oli jo herättänyt tason 1 pedon lahjakkuuden viikkoja sitten. Kuinka hän voisi nyt tuoda esiin jotain tässä mittakaavassa, ellei hänen vaistopohjainen lahjakkuutensa olisi muuttunut? Beastmaster-maailmassa eivät vain henkipedot voineet muuttua. On myös erittäin pieni mahdollisuus, että ihmiset kokevat lahjakkuuden mutaation äärimmäisen paineen alaisena. Ja läpi historian jokainen, joka laukaisi lahjakkuuden mutaation, tuli legendaksi, joka muistetaan sukupolvien ajan. Mutta Bai Yingqiong tiesi paremmin kuin kukaan. Lahjakkuuden mutaatio toi mukanaan valtavan mahdollisuuden ja yhtä pelottavia riskejä. Ja Awakening hallia valvoi suoraan liittovaltio. Vaikka hän oli kaupungin herra, hänellä ei ollut valtaa puuttua prosessiin. Hän saattoi nyt vain odottaa ulkona ja rukoilla. Jos Xian ei onnistunut heräämään, saattaa salin automaattinen suojajärjestelmä ainakin pitää hänet hengissä. Samaan aikaan Bai Xian oli täysin eristetty ulkomaailmasta. Hänen mielestään tuntui kuin salama repisi sen kappaleeksi yhä uudelleen ja uudelleen. Yhtäkkiä salaperäinen ääni kaikui hänen päässään, taivaat tietävät, maa tietää ja sinä tiedät. Juuri sillä hetkellä hänen silmämunansa alkoi vääntyä väkivaltaisesti ja sitten särkyi muuttuen hehkuvaksi kultaiseksi iirikseksi. Hänen silmiensä eteen ilmestyi viesti kenoviiva, myyttinen lahjakkuus, ilmestyssilmä. Bytsian oli hämmästynyt. Beastmaster-lahjakkuudet oli luokiteltu 9 tasoon. Sää pidettiin jo kattona, mutta myyttistä, sitä sanaa ei ollut koskaan edes mainittu virallisessa historiassa. Voisiko tämä tarkoittaa, että hänen lahjakkuutensa oli ylittänyt SSS:n ja saavuttanut täysin uuden ulottuvuuden? Juuri kun hän ajatteli asiaa, hän huomasi jotain outoa. Jokaisen yläpuolella leijui läpikuultava tietopaneeli. Tämä oli silmänpaljastuksen todellinen voima. Sen alueella mikään illuusio tai piilotettu tieto ei voisi paeta hänen näkyvistään. Jos hän voisi lukea vastustajan kortit ennen taistelun alkua, hänen voittomahdollisuutensa nousisivat pilviin. Bai Xian ei voinut olla tuntematta jännitystä. Hän testasi taitojaan heti, pyyhkäisemällä katseensa herätyssalin yli. Useimmat ehdokkaat herättävät hädin tuskin D- tai C-tason kykyjä, ja vain harvat onnistuvat raapimaan itsensä A-tasolle. Xian siirsi katseensa herätyskiveen itseensä, ja sillä hetkellä, kun hän katsoi, hän jähmettyy. Silmän analyysi mukaan kiven sisällä oli sinetöitynä henkiolento, eikä mikä tahansa peto, vaan myyttisen luokan olento suoraan legendoista. Hänen selkäpiitänsä karmistui. Kylmä hiki helmeili hänen selässään. Hän ei ollut varma, oliko liittovaltio tästä tietoinen, mutta jos tuo peto heräisi, se syöksisi koko valtakunnan kaaukseen.
Yksi asia oli selvä, petomestarien maailma oli paljon monimutkaisempi ja vaarallisempi kuin hän oli koskaan kuvitellut. Toistaiseksi oli vain yksi asia, mitä hän voisi tehdä, jatkaa vahvistumista. Pian henkilökunnan jäsen lähestyi Xiania pyytäen häntä siirtymään kykyjen arviointialustalle virallista arviointia varten. Kun tutkija painoi käynnistyspainiketta, Bai Xian tunsi harvinaisen hermostunaisuuden aallon. Juuri herätetyn myyttisen kyvyn vuoksi hän odotti koneen räjähtävän kunnioituksesta, mutta sen sijaan näytöllä näkyy vain sijoitus, tekstuuri, ja sitten se alkoi heti pätkiä, välkkyen virheitä toisensa jälkeen, kykenemättömänä tunnistamaan tieto ylivuotona. Tutkija näytti täysin hämmentyneeltä. Hetkiä myöhemmin hallin pääkoordinaattori käveli paikalle ja selitti. Testauslaitteistomme tunnistaa vain kyvyt S-tasolle asti. Mikään ylempi on sen rajojen ulkopuolella. Kiireellisenä ratkaisuna he kirjaavat haluttomasti hänen tuloksensa genoviivana S-tasona, hypertekstuurina. Jätti raapimaan päätään. Oliko sen tarkoitus olla korkea vai matala? Yhtäkkiä ilmoitus kaikui kammiossa. Ehdokas, Bai, on virallisesti herättänyt S-tason kyvyn. Sali purskahti. Pojat näyttivät nielleen karvaita yrttejä, ja tytöt alkoivat heittää kovia katseita hänen suuntaansa. Useat jopa räpyttelivät silmiään flirttailevasti, mikä jätti Bai Xianin hieman hämmentyneeksi äkillisestä kiintymystulvasta. Matkallaan ulos hän törmäsi yllättäen isoisänsä, Bai Qingqiangiin. Koska hän ei ollut vielä rakentanut mehiläistilaansa, hän valmistautui moitteisiin. Mutta yllätyksekseen Bai Qingqiang hymyili lämpimästi. Tärkeintä on hyppysi A-tasolta S-tasolle. Bai-suvun resursseilla B-tilan rakentaminen on helppoa. Bai Xian melkein tunnusti isoisälleen myyttisen tason heräämisensä. Mutta juuri kun sanat saavuttivat hänen huulensa, hänen vaistonsa leimahti rajusti. Älä paljasta sitä. Hän nieli totuuden ja piilotti sen syvälle sisäänsä kääntäen huomionsa takaisin silmänpaljastuksen toimintojen tutkimiseen. Ensimmäinen oli tiedusteluskannaus. Se ohitti kaikki voimatasot, jolloin hän näki vastustajan salaisuuksien läpi riippumatta siitä, kuinka vahvoja ne olivat. Toinen oli aarteen etsintä. 10 metrin säteellä mikään piilotettu esine tai arvokas artefakti ei voinut paeta sen katseelta. Pytsian alkoi fantasioida. Entä jos, kun hänen voimansa kasvoi, havaitsemissädekin laajenisi? Voisiko se jonain päivänä kattaa koko maailman? Jos niin olisi, hän ei olisi vain voimakas, vaan hänestä tulisi kaiken tietävä Jumala. Juuri kun hän uppoutui siihen ajatukseen, toinen maan järisyttävä pamahdus kaikui herätyssalissa. Liekehtivä Phoenix liiteli ilmaan kiertäen muodostelman yläpuolella, sen liekehtivät siivet valaisivat kammion. Bai Yingshun katsoi ylös ja sanoi rauhallisesti, se on S-tason kyky, Phoenixin liekki. Heti kun Bai Jian kuuli sen, hänen huulensa nykivät. Tietenkin sen täytyy olla tuo kuumaverinen pieni Phoenix, Feng Qin Yu. Bai Xian oli toivonut voivansa vähänkin pullistella Feng Qin Yun edessä, mutta hänen pettymyksekseen molemmat oli arvioitu S-tason arvoisiksi. Parhaimmillaan se oli tasapeli, ei aivan sellainen dramaattinen voitto, jota hän oli visioinut, mutta Bai Yingqion ei ottanut riskejä. Nyt kun hänen pojanpoikansa oli päässyt S-tason valokeilaan, monet ryhmittymät tarkkailisivat tilannetta tarkasti. Hän määräsi heti 2 eliittivartijaa. Tästä päivästä lähtien Bai Xianin seurassa olisi 2 silmiinpistävää naista, punatukkainen Bai Qi ja sinertä vähiuksinen Bai Shao. Molemmat olivat eliittikulta-arvoisia petomestareita, jotka pystyivät murskaamaan useimmat uhat. Sitten Bai Qingshen ojensi hänelle epäröimättä painavan avaimen, pääsyn perheen aarrekammioon. Käytä sisällä olevaa henkikultaa petotilasi rakentamiseen, hän sanoi. Bai Xian piti avainta huumaantuneena. Henkikultana tunnettiin sen sisältämä runsas metallinen alkuaine-energia, mikä tekee siitä korvaamattoman arvokkaan petotilan kasvattamisessa. Jopa yksi pala markkinoiden alimman luokan henkikultaa maksaa vähintään 1 miljoona liittovaltion kolikkoa. Mutta kun hän avasi holvin oven, hän oli tyrmistynyt. Koko seinä oli pinottu ylhäältä alas henkikultaharkkoja. Yksi laatikko sisälsi yksinään yli 300 yksikköä. Markkina-arvoltaan se oli yli 300 miljoonaa. Eikä niitä ollut vain 1 tai 2 laatikkoa, vaan tusinan verran lisää samanlaisia. Vertailun vuoksi tyypillinen S-tason petomestari tarvitsi noin 30 kappaletta henkikultaa ensimmäisen petotilansa suorittamiseen. Koska Bai Xianilla oli myyttisen tason kyky, hänen B-tilansa rakentamiseen tarvittavat materiaalit olivat luonnollisesti paljon suuremmat, arvioitu vähintään useiksi sadoiksi henkikultakappaleiksi. Juuri kun hän oli aloittamassa prosessia, silmänpaljastus näytti hänelle taivaallisen kehotteen. Se luetteli 3 rakennusvaihtoehtoa. Korkein täydellinen myyttinen B-tila vaati leuat loksauttavan 999 yksikköä henkikultaa. Kuka tahansa normaali ihminen olisi perääntynyt heti, mutta Bai Xian, hän ei edes räpäyttänyt silmiään. Hän valitsi kalleimman epäröimättä.
Kun valtava henkikultavarasto kulutettiin nopeasti, hänen sisällään alkoi muodostua uusi valtakunta. Petotila, joka ei ollut minkään muun kaltainen. Hän ei tiennyt kuinka paljon aikaa kului, mutta kun hän vihdoin avasi silmänsä, hän oli sanaton hämmästyksestä. Useimmat petomestarit aloittivat perusvalkoisella tyhjyydellä, jonka koko oli hädin tuskin 10 neliömetriä. Hänellä se ulottui yli 10 000 neliömetrin alueelle, joka oli täynnä kumpuilevia vuoria, virtaavia jokia ja reheviä metsiä. Sitten tuli toinen ilmoitus silmänpaljastukselta. Petotilasi on avannut 3 bonusominaisuutta. Normaalisti vain yksi bonus oli kerran elämässä ihme, mutta hänellä. Hän avasi 3, joista jokainen muutti peliä. Petomestarien maailmassa oli sanaton sääntö. Mitä korkeampi kyky, sitä hitaampi kasvu. Monet voimakkaat petomestarit olivat kuolleet vanhuuteen kauan ennen kuin heidän henkieläimensä olivat koskaan saavuttaneet täyden potentiaalinsa. Mutta Bait Xianin esimin bonus rikkoi tämän säännön kokonaan, äärimmäisen kasvun kiihtyminen. Hänen petotilassaan petojen kasvuaika lyhenee dramaattisesti. Hänestä saattaisi hyvinkin tulla historian nuorin huippuluokan petomestari. Toinen bonus oli aivan yhtä villi, automaattinen negatiivisten tilojen puhdistaminen. Loukkaantunut, myrkytetty, heikentynyt, kutsu vain peto takaisin ja kutsu se sitten uudelleen. Se ilmestyisi uudelleen täysin parantuneena, virkeänä ja valmiina taisteluun. Kolmas vaikutus, täysin hullu, rajoittamaton petojen kykyjen parantaminen. Normaalisti pedon synnynnäinen kyky oli kiinnitetty syntyessä, muuttumaton. Mutta hänen tapauksessaan hänen petotilansa voisi pysyvästi parantaa petojen kykyjä, eikä sillä ollut rajoituksia, kuinka monta kertaa. Pytsian oli sanaton tämän kokoonpanon kanssa. Kuka edes voisi haastaa hänet? Hänen vihollisensa eivät selviäisi latausnäytöstä. Kun hän työnsi holvin oven auki lähteäkseen, hän yllättyi löytäessään vanhempansa ja isoisänsä jo odottamasta ulkopuolella. Ilmeisesti hän oli ollut sisällä rakentamassa petotilaa täydet 7 päivää huomaamattaan. Kotona Bai Yingshun katsoi häntä hehkuen ylpeyttä. Bai Xian, salaamatta mitään, raportoi rehellisesti. Käytin 999 kultaesineen yksikköä prosessin loppuun saattamiseen. Hänen isänsä sai melkein sydänkohtauksen paikan päällä. Rintaa pidellen hän huusi, sinä pieni rahaa polttava hullu. Mitä luulet, että olemme kävelevä kultakaivos? Jopa yleensä tyyni Bai Qingchong ei voinut olla hikoilematta kylmästi. Tiesin, että se maksaisi paljon, mutta edes mutatoituneen S-luokan kyvyn ei pitäisi olla näin kohtuuton. Kiitos taivaille, että Bai-perheellä oli syvät taskut. Mikä tahansa pienempi klaani olisi mennyt konkurssiin paikan päällä. Illallisen jälkeen Bai Qingqiang vei Bai Xianin henkilökohtaisesti perheen petoeläinten holviin valmistautuessaan valitsemaan ensimmäisen sopimuspetonsa tunnetun vesielementtien petomestariperheenä. Lahtilla ei ollut vain valtavia vesiluonnonvaroja, vaan myös vakaa vesityyppisten petomunien tarjonta. Lähes jokainen klaani, joka laskeutui, aloitti vesipohjaisella henkipetolla, mutta Bai Xianilla oli nyt myyttinen kyky. Edes heidän parhaat kultalaatuiset munansa eivät enää vastanneet hänen vaatimuksiaan. Hetken mietittyään Bai Yingshun johti hänet omaan petoeläinten asuinpaikkaansa, majesteettiseen timanttilaatuisen purppurampun asilmäiseen kultasuomukalaan. Ilmestyssilmän aktivoituaan Baijian huomasi heti hienovaraisen mutta vakavan ongelman. Tässä pedossa oli varhaisia merkkejä ytimen vaurioista. Lyhyen Bai Yingshengin ja pedon välisen keskustelun jälkeen tuotiin 2 vastavalmistettua munaa. Bai Ying sai vapaasti valita. Hän tutki ensin yhtä niistä. Siinä oli timanttilaatuisia perusominaisuuksia. Ei huono, mutta ei myöskään mullistava. Sitten hän kääntyy toisen munan puoleen ja jähmettyy. Tämä oli oudon muotoinen, epämääräisesti munuaista muistuttava, ja se, mitä hän näki silmän läpi, jätti hänet sanattomaksi. Huippuluokan violettikultainen potentiaali, jolla on 2 synnynnäistä kykyä. Purppurampun asilmäisten kultasuomukalojen koko verilinjan joukossa se oli todellinen hirviö, 1,000,001 ihme. Epäröimättä Bai Xian osoitti oudosti munuaismuotoista petoeläimen munaa. Haluan tuon. Bai Qingqiang pysähtyy ja kurtisti hieman kulmiaan. Tuolla munalla on uskomaton potentiaali, mutta siinä on myös vakavia puutteita. Se ei ehkä edes kuoreudu onnistuneesti, mutta Bai Jian pysyy lujana. Syvällä sisimmässään hän tiesi, että tämä oli se oikea. Mikään muu henkipeto koko Wanzhoun dynastiassa ei voisi sopia hänelle paremmin. Jos hän päästäisi sen nyt menemään, hän ei ehkä koskaan löytäisi toista sen kaltaista. Nähdessään hänen horjumattoman päättäväisyytensä Bai Yingqiang nyökkäsi lopulta päättämättä painostaa enempää. Ennen sopimuksen tekemistä jäljellä oli kuitenkin yksi viimeinen vaatimus. Sen oli saatava purppurampunasilmäisen kultasuomukalan hyväksyntä, ja sitten tapahtui jotain odottamatonta.
Valtava henkipeto sylkäisi hehkuvan kultaisen suomun ja työnsi sen varovasti valitun munan viereen kohti Baiziania. Bai Chingchengin silmät välkkyivät yllätyksestä. Se on sen ydinsuomu, henkinen olemus, joka tunnetaan nimellä mestarisuomu. Se parantaa vesipohjaisen pedon voimaa valtavasti. Tämän antaminen sinulle on sekä lahja että merkki luottamuksesta. Valitsemalla sen puutteellisen jälkeläisen annoit tuolle elämälle uuden mahdollisuuden. Syvästi liikuttunut Xian kumartui juhlallisesti olennolle. Vannon, että kasvatan siitä vahvimman pedon, mitä maailma on koskaan nähnyt. Kotona hän asetti munan ja ydinsuomun varovasti lämpötilasäädeltyyn inkubaattoriin varmistaen maksimaalisen turvallisuuden. Sitten, johdettuna ilmestyssilmän avulla, hän alkoi keittää monimutkaisia korkealaatuisia ravinnelijouksia harvinaisia ainesosia käyttäen, valmistautuen pedon saapumiseen huolellisella huolella. Korkealaatuisten ravinneliuosten jatkuessa virtaamista kerran kuihtunut petoeläimen muna turposi vähitellen elinvoimalla. Sen kuori hehkui helmiäishohtoisesti säteilen himmeää henkistä valoa. Tämän nähdessään Baizian vihdoin rentoutui. Valkoinen karppi oli saavuttanut kynnyksen sopimuksen tekemiselle. Hän asetti hitaasti kätensä munalle kanavoiden siihen energiansa aloittaakseen sitoutumisriitin. Hetken kuluttua kuoreen ilmestyi muinainen sopimuksen sinetti, joka hehkui himmeästi ennen kuin se suli varovasti sen kanssa. Viimeisellä energiapulssilla sidos oli valmis, ja Xian oli virallisesti tehnyt ensimmäisen petosopimuksensa. Juuri silloin kuului halkeileva ääni. Hänen valppaiden katseensa alla lumivalkoinen karppi mursi kuoren ja räpytteli silmiään maailmalle ensimmäistä kertaa. Kuukausi myöhemmin valkoinen karppi kohtasi ensimmäisen todellisen taistelunsa partaveitsihaita vastaan, joka oli kasvatettu ja koulutettu yli 2,5 vuoden ajan. Mutta järkyttävässä käänteessä valkoinen karppi kukisti vastustajan vain 3 liikkeellä. Sopimuksen jälkeen Baizian oli ruokkinut sitä yksinomaan petotilan sisällä terävöittäen sen voimaa päivin ja öin. Tuossa myyttisessä tasossa karppi oli herättänyt S-luokan kyvyn. Viisauden mahti ja sen verilinja nousivat huippuluokan violetista kullasta suoraan legendaariseen korkeimpaan monarkkiluokkaan. Sellaisen hirviömäisen potentiaalin myötä mikään muu vesitiivis petoeläin koko perheessä, edes saman sukupolven keskuudessa, ei voinut vetää vertoja sille. Jos hän halusi kasvaa vahvemmaksi, perheen tiluksilla piileskeleminen ei riittäisi. Bai Xiannö, todellinen voima voitiin takoa vain taistelun kautta. Petomestarien maailmassa henkipedot luokiteltiin 12 päävaiheeseen. Alin, luokittelematon, edusti nuoruusvaihetta jaettiin 9 alatasoon. Kun petoeläin saavutti rautatason, se voisi käydä läpi ensimmäisen virallisen evoluutionsa, astuen lopulta todelliseen peliin. BI-perheen sukulinjan polun mukaan valkoisen karpin odotettiin kehittyvän purppuranpunasilmäiseksi kultasuomukalaksi. Mutta ilmestyssilmän osoittama polku osoitti paljon korkeammalle kohti legendaarista jumalallista petoa, Kumpungia. Syntymästään lähtien valkoinen karppi oli jo pyyhkinyt pois kaikki vesityyppiset pedot sukupolvensa auttamiseksi sen murtautumisessa Airon teariin ja herättämisessä sen todellisen verilinjan. Baizian päätti viedä sen todelliseen harjoitteluun. Heidän määränpäänsä, Zhuahua City, yksi 7 satelliittikaupungista, Bailing Cityn alaisuudessa. Lähtöpäivänä Bai Xian ja Bai Shao saapuivat yhdessä rautatieasemalla valmiina lähtemään. Mutta juuri silloin Feng Qin Yu ilmestyi yhtäkkiä jahtaten häntä turhautuneena kasvoillaan. Vältteletkö minua? Miksi et ottanut yhteyttä? Bai huokaisi ja kohautti olkapäitään. Lyömme vetoa siitä, kuka herättäisi vahvemman kyvyn. Se päättyy tasapeliin. Se mitätöö vedon, eikö niin? Feng Qin Yu mutristi huuliaan ja yritti yhtäkkiä tarttua Bai Xianin käsivarteen takapäin. Mutta Bai Shao reagoi välittömästi tarttuen Feng Qianun ranteeseen tiukalla otteella. Tunteen kultaluokan petomestarin ylivoimaisen paineen Feng Qianu veti kätensä kömpelösti pois, ja hänen poskensa punoittivat nolosta. Yhä haluton myöntämään tappiota, hän nosti leukaansa ja antoi uuden haasteen. Kun koulu alkaa, taistelemme pedoillamme. Jos voitan, sinusta tulee poikaystäväni. Jos voitat, minusta tulee tyttöystäväsi. Kohdatessaan säälimättömän pienen Feeniksin Baizian saattoi vain huokaista ja nyökätä. Okei, elleivät heidän perheidensä väliset läheiset siteet olisi, hän olisi jo opettanut hänelle läksyn, jota hän ei unohtaisi. Hetken kuluttua henkipetojuna Zhuahua Cityin saapui täsmälleen ajoissa. Itse juna oli valmistettu jättiläispedosta, joka tunnettiin nimellä 1000 terän tuhatjalkainen, joka oli suunniteltu erityisesti petomestarien turvalliseen kuljetukseen. Junassa Baizian törmäsi joukkoon opiskelijoita, jotka olivat myös menossa metsästämään henkipetoja. Uteliaana hän aktivoi hiljaa ilmestyssilmän ja skannasi heidän kykyjään. Useimmat heistä olivat tehneet sopimuksen keskivertopetojen kanssa, ei mitään vaikuttavaa. Mutta kun hänen katseensa osui eturiviin, hän jähmettyy.
Siellä istui hopeahiuksinen tyttö, jolla oli S-luokan kyky, eikä mikä tahansa kyky. Hänen oli kohtalon iilimato, kauhistuttava kyky, jonka avulla hän pystyi imemään muiden ihmisten onnea. Juuri kun Bai Xian jatkoi hopeahiuksisen tytön tarkkailua, ohikulkeva opiskelija kompastui ja nyrjähti nilkkansa pudoten aivan tytön viereen. Heti kun hän nousi ylös, hän paheksui ja tokaisi, UGH, tietenkin kaatuisin vierellesi. Sinä kirottu epäonnen tuoja. Jos olisin loukkaantunut, olisitko edes varaa maksaa siitä? Hopeahiuksinen tyttö laski päänsä pelosta ja änkytti. Hänen pehmeä alistuva äänensä yllätti Bain. S-luokan kyvyllä hänen olisi pitänyt herättää kohua missä tahansa heräämisrituaalissa. Miksi hänet oli hiljaa haudattu johonkin syrjäiseen satelliittikaupunkiin? Kiinnostuneena Bai Xian kallisti päätään hieman ja huusi pehmeästi Bai Chin. Silmänräpäyksessä punahöyksinen vartija ilmestyi kuin varjo hänen taakseen. Bai Xian antoi hiljaisen käskyn kaivaa hänen taustansa. Jos hänet voidaan värvätä, tuo hänet sisään. Joku, jolla on tuollaista potentiaalia, ei voi joutua vihollisten käsiin. Saavuttuaan Zhuhaihin Bai Xian ei hukannut aikaa. Hän vei valkoisen karpin lähellä olevalle tuliperäiselle alueelle, joka on ihanteellinen paikka taisteluharjoitteluun. Alue kuhisi matalan tason liekkihämähäkkejä. Vaikka ne olivat teknisesti luokittelemattomia, niiden valtava määrä teki niistä täydellisen maalitaulun. Varhaisesta sijoituksestaan huolimatta kaksois-S-luokan kyvyllä ja ylivoimaisella monarkkiverilinjalla varustettu valkoinen karppi taisteli kuin olento, joka oli liigan ylempänä vertaisiaan. Jopa ympäröitynä se helposti ampui vihollisensa hallitsemaan taistelukenttää. Mutta kun sen voima kasvoi, nämä heikot eivät enää voineet asettaa haastetta. Bai Xianu oli aika löytää vahvempaa saalista tai vaarantaa pysähtyneisyys. Petomestareiden maailmassa taidon hallitseminen ei riittänyt vapauttamaan sen täyttä voimaa. Todellinen tehokkuus riippui suuresti yhdestä ydintunnusluvusta, taidon hallinnasta. Osaaminen oli jaettu 5 tasoon: aloittelija, taitava, pätevä, asiantuntija ja hallittu. Aloitteleva miekkamies saattaa pilkkoa puuta, mutta mestari voisi viipaloida vuoren läpi. Tällä hetkellä valkoinen karppi oli oppinut 5 vesipohjaista tekniikkaa, mutta ilman toistuvaa taisteluharjoittelua nämä taidot pysyisivät heikoimmillaan. 2 viikkoa kului ohi. Satojen liekkihämähäkkien teurastamisen jälkeen valkoinen karppi murtautui läpi luokittelematon tasolle 8. Sen vesirepotaidot kehittyivät taitaviksi, kun taas vesietisuihku nousi pätevälle tasolle. Tällä tahdilla valkoisen karpin läpimurto rautatasolle ja sen täysi verenlinjan herääminen oli aivan nurkan takana. Samaan aikaan Bai oli saattanut päätökseen tutkimuksensa mysteerisestä hopeahiuksisesta tytöstä. Hänen nimensä oli Qiao Gubai. Hän syntyi outo kirous nimeltä perheen vitsausfysiikka. Hänen vanhempansa kuolivat nuorena ja kaikki tunnetut sukulaiset katosivat. Hänen perheensä jätti jälkeensä valtavia velkoja. Jos hän ei olisi herättänyt S-luokan kykyä, hänet olisi todennäköisesti myyty ihmiskauppiaille. Jopa Petomestariakatemiaan ilmoittautumisen jälkeen hänen epäonniauransa teki hänestä sosiaalisen hylkiön, aina eristetyn ja vältetyn. Silti Xiao Gubai pysyy huomattavan sitkeänä. Kertoimista huolimatta hän työskenteli osa-aikaisesti oppituntien jälkeen maksaakseen velkoja takaisin. Vaikka kauppa, jossa hän työskenteli, meni usein konkurssiin hänen huonon onnensa vuoksi. Kuultuaan Xiao Gubain traagisesta taustasta, Bai Xian ei vetäytynyt pois. Päinvastoin, hänen kiinnostuksensa häneen vain syveni. Hän kääntyy Bai Chin puoleen. Kerro minulle, mitä tarkalleen tapahtui hänen heräämispäivänään. Bai Chi vastasi, testauskone vikaantui kesken skannauksen ja vastuuhenkilökunta oli kiireessä saadakseen kiinni pettävän vaimonsa. Joten hän vain läimäytti hänet F-luokalla ja kutsui päivää. Baijiin oli sanaton. Tämän tytön huono onni oli niin voimakasta. Se turmeli koneita ja vaikutti asiaan kuulumattomiin sivullisiin, kyky, joka voisi vääristää todellisuutta tuolla tavalla. Kuinka hän voisi antaa hänen luisua sormiensa läpi? Hän määräsi välittömästi, lähetti jonkun. Haluan hänet siirrettävän Bai Ling Cityn petomestariakatemiaan mahdollisimman pian. Tämän kuullessaan Bai katsoi häntä ilkikurisesti, posket hieman punastuneina, kuin hän olisi ymmärtänyt jotain väärin hänen motiiveistaan. Mutta ennen kuin Bai Yang ehti selittää, läheltä kuului terävä huuto. Xiao Gubai tuli kompastelemalla näkyviin. Valtava liekkihämähäkki jahtasi häntä, oppikirja neitopulassa hetki. Bai Xian ei aikonut jättää sitä väliin. Mene, hän määräsi ja kutsui valkoisen karpin esiin hetkessä. Loisk. Tarkka vesirepeämä halkaisi ilman ja viipaloi hämähäkin puhtaasti kahtia törmäyksessä. Xiao Gubai jähmettyy, silmät selällään järkytyksestä. Bai ei voinut olla hymyilemättä. Jos se ei ole kohtalo,
En tiedä mikä on. Baizian valitti sisäisesti. Mitä ihmettä tämä on? Jonkinlainen romanttisen komedian ajoitus. Ennen kuin Baizian ehti reagoida, Baizian oli jo kadonnut jättäen hänet yksin Xiao Gubain kanssa. Kuukainen hiljaisuus laski. Baizian ojensi kömpelösti kätensä vain Xiao Gubain kasvojen muuttuessa kirkkaanpunaisiksi. Hän nousi nopeasti seisomaan yksin välttäen eleen kokonaan. Tapasimme junassa, hän mutisi. Baizian hymyili kohteliaasti. Se on minun sopimuspeto, valkoinen karppi. Hän selitti lyhyesti tilanteen. Hänen tiiminsä oli jauhamassa tuliperäisellä alueella, kun mutatoitunut liekkihämähäkki väijyy heitä. Ryhmä hajosi ja hän jäi yksin. Heti kuullessaan sanan mutatoitunut, Baizianin silmät syttyivät kuin uhkapeluri, joka huomaa jättipotin. Ajattelematta hän tarttui hänen käteensä ja sanoi villisti innoissaan, vie minut sinne. Olen kuollut jotain kunnollista, ei XP:tä varten. Xiao Gubai epäröi, hänen äänensä oli pehmeä. Se on todella vaarallista ja minun kiroukseni, jos tulet liian lähelle, saatat joutua epäonneksi myös. Baizian virnisti itsekseen. Tässä mennään taas, klassinen työntö ja veto. Hänen ilmeensä koveni. Tästä ei neuvotella. Sinä viet minut. Kohdattuaan hänen päättäväisyytensä Xiao Gubai vihdoin hellitti ja nyökkäsi hiljaa suostuen johtamaan hänet hämähäkin pesään. Baizianin silmät paloivat odotuksesta. Kun hän näkee minun murskaavan sen mutatoituneen pedon, hän ei uskalla kävellä pois uudelleen. Kuultuaan Xiao Gubain yksityiskohtaiset tiedot Baizian ei epäröinyt sekuntiakaan. Tämä oli mahdollisuus. Jos hän pystyisi teurastamaan mutatoituneen hämähäkkikuninkaan, valkoinen karppi murtautuisi rautatasolle ja avaisi sen verenlinjan evoluution. Mutta jokin ei täsmännyt. Matalan tason pedot eivät melkein koskaan mutatoitu, ja tämä oli herättänyt kaksi synnynnäistä kykyä. Luolan sisällä oli piilossa tehokas hengellinen esine, tarpeeksi vahva vääristämään luonnonlakeja. Valppaana pysyen Baizian kutsui valkoisen karpin taistelutilaan. Matala murina päästi vesietin räjäyttämään matalan tason liekkihämähäkit sisäänkäännillä. Nähdessään alaisensa pyyhkäisty pois sekunneissa mutatoitunut hämähäkkikuningas kirkuu raivoissaan ja komensi jäljellä olevan parven hyökkäämään joukolla. Mutta vesityyppiä, kuten valkoista karppia vastaan, nämä tulityyppiset roskajoukot olivat käytännössä maalitauluharjoittelua. Yksi kerrallaan terävät vesiiskut repivät heidät läpi täsmällisellä tarkkuudella. Hämähäkkikuningas tuijotti vaatimatonta kalaa, ja ensimmäistä kertaa se tunsi pelon välähdyksen. Tämä ei ollut minnauviiva. Tämä oli hirviö naamioituneena, karjuen raivoa. Se avasi leukansa ja päästi valloilleen polttavan liekkivirran. Luola syttyi helvetintulesta, ja lämpö virtasi joka suuntaan. Baizian pysyi rauhallisena, aktivoi nopea varaus, täysi teho. Silmänräpäyksessä valkoisesta karpista tuli sininen salama, joka pujotteli helvetin läpi aavemaisella ketteryydellä. Hämähäkkikuningas menetti malttinsa huutaen kuin hullu peto. Sen valtava suu aukesi raivoissaan, ja se laukaisi parran herjoja liukkaalle vastustajalleen. Baizian nauroi välinpitämättömänä vihollisen provokaatiosta, älä välitä siitä, pyyhi ensin kenttä. Hyödyntäen nopeusetuaan valkoinen linkala puhdisti nopeasti loput hämähäkkiparvesta. Mutantti hämähäkkikuningas napsahti lopulta, aavemaiset siniset liekit purkautuivat sen koko kehoon, kun se päästi raivoisan huudon. Virne nyki Baizianin huulia. Siinä se on, aika heittää raivokohtaus. Mutta tämä mutatoitunut peto oli odotettua hankalampi. Vaikka sen hyökkäykset menivät ohi, se keosti hiljaa verkkoja luolan poikki muuttaen taistelukentän hitaasti tukahduttavaksi ansaksi. Vaaran huomattuaan Baizian teki nopean päätöksen. Käytä ero-osiotaaltoa nyt. Sen myötä valkoisesta linkalasta purkautui tumma virta, joka sulatti sen ympärillä olevat verkot kuin happo. Paine oli ylivoimainen. Mutantti hämähäkkikuningas perääntyi vaistomaisesti, sen silmät täyttyivät levottomuudesta ensimmäistä kertaa. Perääntyminen ei ollut enää vaihtoehto. 10 syövyttävää energiaa sisältävät vesisuihkut ampuivat sitä kohti kuin kuolemanverkko. Heti kun ne osuivat, hämähäkin keho alkoi sulaa happoisen baarakin alla hajoten veripooliin ja mätäneeseen aineeseen viimeisen kirskahduksen keskellä. Taistelu oli voitettu, mutta valkoinen lankala horjui uupumuksesta. Baizian palautti sen nopeasti eläintilaan toipumista varten. Juuri silloin ilmestyksen silmä välähti uuden viestin kanssa. Valkoinen linkala oli saavuttanut aloittelijatason 9. tason. 1 askeleen päässä verilinjan heräämisestä. Taistelun jälkeen Baizian ja Xiao Gubai astuivat verisille jäänteille, valmiina korjaamaan mitä tahansa aarteita oli jäljellä. Hänen silmänsä syttyivät, kun hän tutki verileilyä suurin toivein. Juuri kun hän kurkotti tikarilleen, Xiao Gui sieppasi sen hänen kädestään ja alkoi leikellä ruumista sujuvilla harjoitetuilla liikkeillä.
Byizian oli yllättynyt. Tämä tavallisesti herkkä tyttö oli juuri paljastanut järkyttävän tappavia taitoja. Hänen kätensä olivat vakaat, hänen viiltonsa tarkkoja, ei jälkeäkään epäröinnistä. Hetkiä myöhemmin hän veti esiin hehkuvan vihreän kristallin ja piti sitä ylhäällä innoissaan. Herätyskivi koko itäisessä federaatiossa. Tunnettiin vain 2 tapaa herättää pedon kyky, valtion myöntämän herätyskiven avulla tai menemällä Zionin yksinomaiseen petotilaan. Se teki tästä pienen kristallinpalan yhden harvinaisimmista aarteista, täysin korvaamattoman. Ja haluin osa, ilmestyksen silmä ei ollut edes huomannut sitä. Xiao Gubain kirottu S-luokan huono onni johdatti hänet jotenkin suoraan siihen, ikään kuin hänellä olisi 6. aisti saaliille. Epäröimättä Baizian hymyili ja tarjosi. Xiao Gubai, harkitsisitko liittymistä Baisukuun? Heti kun hän kysyy, hän punastui niin kovasti, että melkein hautasi kasvonsa likaan. Hän tuijotti häntä, hämmästyneenä. Odota, oletko rekrytoimassa minua? Nyökkäsi rauhallisesti, hänen ilmeensä lempeä, mutta epäröinti seimutti hänen kasvojaan. Hän pelkäsi edelleen, että hänen epäonnensa voisi vetää hänet alas. Vasta Baizianin vakaan vakuuttelun jälkeen hän lopulta kokosi rohkeutta sanoa kyllä. Nähtyään, että Xiao Gubai oli virallisesti liittynyt tiimiin, Baizian säteili iloa ja päätti antaa hänelle tervetulolahjan. Hän repi läpi paksun verkon syvällä luolassa paljastaen piilotetun aarteen, kokonaisen pesueen petomunia. Odotetusti nämä munat ovat mutatoituneet hämähäkkikuninkaan verilinjan myötä luoden kokonaan uuden varianttilajin. Oikealla koulutuksella niistä voisi tulla arvokas voimavara Baisuvun tulevaisuudelle. Huomioaten, että Xiao Gubain nykyinen peto, piikkisyöjä hyönteinen, oli kaukana heidän potentiaalistaan, Baizian tarjosi anteliaasti. Valitse mikä tahansa näistä munista. Siitä tulee virallinen sopimuspetosi liittymisestä perheeseemme. Mutta sen sijaan, että Xiao Gubai olisi ollut innoissaan, hän epäröi. Loppujen lopuksi sopimuspedon vaihtaminen oli kallista. Joko purkaa sidos väkisin ja riskeerata kaikki vastareaktio tai tappaa olemassa oleva peto omin käsin. Lyhyen tauon jälkeen hän astui eteenpäin ja valitsi yhden. Baizian ei voinut olla ihailematta hänen onneaan. Huolimatta hänen niin sanotusta epäonnen talentistaan, hän valitsi jälleen kerran lahjakkaimman munan. Sitten hän selitti sopimuksen rikkomisen vaarat. Xiao Gubai ei hätkähtänyt ja valitsi sielun vastareaktion polun. Hetkeä myöhemmin hän yski tummaa verta ja horjui, mutta onnistui pysymään jaloillaan. Hän oli selviytynyt. Katsoi hänen hellästi vapauttavan rautapiikkihyönteisen, joka oli ollut hänen kanssaan niin kauan. Hänen huuliaan nyki heikko hymy. Hän oli juuri sellainen ihminen, jota hän tarvitsi. Nopean levon jälkeen he suuntasivat Ember Cityn mustille markkinoille. Byizianin oli tarkoitus vain selata, mutta ilmestyksen silmän avulla ja ehkä hieman Xiao Gubain onnella hän kompastui harvinaiseen kuninkaan luokan petoytimeen. Vielä uskomattomampaa on, että ytimen mukana tuli sisäänrakennettu taitoimprintti, eikä siinä näkynyt energiasignaalia pinnalla, mikä teki siitä täydellisesti naamioidun aarteen. Pikkukaupungin markkinoille se oli melkein ennenkuulumatonta, epäilemättä hänen epäonnensa oli jälleen piilotettu siunaus. Huomattuaan kauppiaan tietämättömyyden Baizian tingitti kuninkaan luokan Biin ytimen vain 100 000 federaatiokolikkoon. Mutta juuri kun sopimus oli päättymässä, kirskuva ääni katkaisi sen. Nuori mies, jolla oli pramea violetti tukka, astui yhtäkkiä eteenpäin ja ilmoitti kiinnostuksensa ja korotti tarjouksen 200 000 paikan päällä. Baizianin kasvot muuttuivat kylmiksi. Todellako? Sanotko sitä reiluksi? Se on likainen siirto, ystävä. Violetti tukka nauroi. Haluaisiko tällainen rikkinäinen rotta kilpailla kanssani? Ehkä minun pitäisi hankkia sinulle työpaikka vessojen siivoamisesta. Sitten hän pudotti ylimielisesti henkilöllisyytensä, Ember Cityn pormestarin veljenpoika. Vielä pahempaa, hänen silmänsä siirtyivät Xiao Gubaihin ja hänen ilmeensä muuttui törkeäksi, silmäillen häntä kuin petoeläin spottaa saaliin. Valkoisen hengen kaupungin perillistä kutsuttiin köyhäksi, Baizian tuskin uskoi järjettömyyttä, raivo kupli hänen rauhallisen ulkokuorensa alla. Silmän välähdyksellä hän aktivoi ilmestyksen silmän. Täydellinen. Lyön violetin värin pois hiuksistasi. Katsotaan, tunnistaako äitisi sinua vielä. Punkki virnisti väittäen, että Baizian vain esiintyy Chokudbyylelle. Olet vain haukkua etkä pure. Sitten hän kutsui petonsa, purppuranliekin piiska ja syöksy eteenpäin. Mutta Baizian ei edes kutsunut omaa henkieläintään. Sen sijaan hän kohtasi olennon suoraan. Hän tiesi, että tämä oli täydellinen tilaisuus teroittaa omia taistelutaitojaan. Muutaman vaihdon jälkeen hän kyllästyi hännystä ja lähetti sen yhdellä kämmeniskulla lentämään kuin räsynukke. Violetti tukka räjähti raivosta. Löit koiraani. Poika, olet kuollutta lihaa.
Ennen kuin sanat olivat lakanneet kaikua, hän karjui, liekin piiska, vapauta tulinen virta. Pytsian lakkasi lopulta pidättelemästä itseään. Terävällä komennolla hänen valkoinen linkalansa kohosi taisteluun, mutta aivan kuten odotettiin, violetti tukka pelasi likaisesti kutsuen salaa toisen pedon, mustan raudankyyneltulen käärmeen. Vaikka Xion väisti täpärästi salakavalat hyökkäykset, hän oli nyt 2 hengen ylivoimassa. Ja yhtä nopeasti hän komensi kylmällä äänellä. Käärme vapautti tulipurkauksensa sytyttäen taistelukentän. Liekkeihin hetkessä. Liekit räjähtivät kaikkialle, korvia huumaavat. Karjahdukset halkoivat ilmaa. Violetti tukka kikatti villisti. Mikä vitsi? Luulin sinua kovaksi jätkäksi, mutta katso nyt. Rakas lemmikkisi on pahdettu elävältä. Mutta Xion vain naureskeli. Luuletko todella? Voittaneesi jo. Juuri silloin valkoinen lingikala ampaisi liekeistä. Kuin luoti, piiskaten häntäänsä räjähtävällä voimalla. Läts! Purppurapiiskuri lennätettiin ilmaan. Hilkkaakaan pysähtymättä se pyöri ja ampui. Vesisuihkun suoraan tulikärpäskäärmettä kohti. Iskien täydellä veden elementtivoimalla tulta vastaan. Katselle molempien petojen kaatuvan sekunneissa. Purppuratukkainen kakara vapisi. Ei voi olla. Se on vain alemman tason lingikala. Miten ihmeessä se on näin vahva? Bai Xian virnisti ja taputti häntä olalle. Muistatko, mitä sanoit aiemmin vessojen pesemisestä? Kykenemättömänä hyväksymään tappiota, punkkari. Syöksyy eteenpäin tikari kädessään, silmät raivosta villinä. Mutta juuri sillä hetkellä BAM, tappava korkokenkä, laskeutui alas ryskyen. Bai Shah astui esiin 20 senttimetrin stilettoillaan ja talloi hänet jalkakäätävään. Hän heitti hiuksiaan rennosti ja sanoi, rentoudu. Tulin vain toimittamaan kirjeen isoisältä. Takaisin hotellissa Bai Xian avasi sinetöidyn kirjekuoren. Sisällä oli viesti. Jokainen materiaali, jota tarvitaan valkoisen lingikalan kehittymiseen, oli varmistettu. Hänen sydämensä sykki voimakkaasti. Se vihdoin tapahtuu. Lingikalani on nousemassa jumalallisen pedon tielle. Myyttinen kehitystie oli nyt näköpiirissä. Valaasta kuiniin, kuinista pungiin, 3 vaihetta. 9 kehitystä, kunnes se hallitsi meren ja taivaan jumalana. Aistiessaan isäntänsä innostuksen lingikala hyppäsi eteenpäin ja melkein kaatoi Xionin maahan. Hän nauroi ottaen sen kiinni ilmasta. Hyvä on, hyvä on. Aloitetaan. Ilmestyksen silmän ohjaamana Bai Xian kutsui fuusioaseman esiin. Yhden kerrallaan hän syötti harvinaisia materiaaleja sisään. Energia hyökyy ja lingikalan ruumis räjähti kooltaan, paisuen 10 metreihin. Sen muoto muuttui täysin. Kehityksen valmistuttua lingikalan potentiaali kohosi korkealle kuningastasolle. Tilarajoitusten vuoksi Bai Xianilla ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin kutsua se takaisin petotilaansa. Juuri kun hän oli lähdössä, hän huomasi toisen sinetöidyn kirjeen piilotettuna isoisänsä kirjekuoressa. Avatessaan sen hänen silmänsä syttyivät. Se sisälsi tietoja kauan kadonneesta puhdistavasta kasteesta. Epäröimättä hän ja Xiao Gubai lähtivät Punasiipikaupunkiin, päättäneinä jäljittää sen. Saavuttuaan Bai Xian livahti suoraan mustalle torille. Siellä hän kuuli 2 paikallisen juttelevan. Puhdistava kaste ilmestyisi tulevassa huutokaupassa. Ja että erikoinen Lane and Cityn noita, joka on pakkomielteinen timanttimateriaaleihin, oli jo saapunut. Selatessaan kojua, karkea ääni varoitti takaa. Poika, älä koske, jos et osta. Bai Xian kääntyy ja näki Zhao Gubain poimineen. Rennosti jalokiven. Nopea vilkaisu paljasti, että se oli aito. Timanttitason materiaali. Nauraen hän heitti kätensä hänen olalleen. Sinulla on todella taivaan siunaus, nappaat. Satunnaisesti aarteita kuin karkkeja. Hän katsoi myyjää. Sano hintasi. Myyjä, huomioaten suuren kuluttajan, virnisti ilkeästi. 30 miljoonaa. Bai Xian nurisi ääneen. Ryöstätkö minut paljaaksi? Mutta sisällä hän oli innoissaan. Timanttitason materiaalit alkoivat yleensä 100 miljoonasta. Tämä oli käytännössä varastettua. Kaupan päättyessä valtava paineaalto pyyhkäisi äkillisesti alas taivaalta. Bai Xian katsoi ylös. Vanhin Bai Qingqiong oli laskeutunut Punasiipikaupunkiin itse valmiina varmistamaan henkilökohtaisesti, että hänen lapsenlapsensa voitti puhdistavan kasteen. Pian sen jälkeen myös Punasiipikaupungin herra Kun Foam ilmestyy henkilökohtaisesti, ottaen selvästi Bai-perheen vierailun erittäin vakavasti. Seuraavana aamuna Bai Jingxion toi Bai Xianin mukaan päivän tärkeään kokoukseen. Laiska mutta tuttu ääni kaikui. Voi Bai, mikä sinut tänne tuo?
Se ei ollut kukaan muu kuin Alaan Dongle, Lanin, kaupungin hallitsija, ja hiljaa hänen takanaan seisoi hänen lapsenlapsensa. Heti kun Baitsian laski silmänsä tyttöön, hänen sydämensä jätti lyönnin väliin. Hänessä oli jotain eteeristä, ikään kuin hän ei kuuluisi tähän maailmaan. Suunnitellun neuvottelun jälkeen Bai Qingqion otti esiin korvaamattoman timanttitason materiaalin, valmiina tarjoamaan sen tasavertaisena arvona, vaihdossa sovittaakseen asiat rauhallisesti. Mutta kaikkien yllätykseksi Baitsian keskeytti. Äkillisesti, hänen tilansa näyttää vakavalta. Jos tämä voi auttaa häntä, pidä sitä lahjana. Bai Yingchung melkein tukehtui. Sen, minkä piti olla laskelmoitu sopimus, oli juuri muuttunut ilmaiseksi poisannoksi. Jopa Alaan Donnelly oli yllättynyt. Annatko pois jotain näin harvinaista saamatta? Mitään vastineeksi. Baitsian yksinkertaisesti hymyili. Satun pitämään tästä pikkusiskosta, joten halusin auttaa. Tyttö punastui heti laskien silmänsä hämmentyneenä. Mutta Bai Yingqiangin ilme muuttui ajattelevaksi. Hän tiesi, että hänen lapsenlapsensa ei koskaan toiminut, ilman syvempää syytä. Sanomatta toista sanaa Baijian asetti päättäväisesti Shi Guang hedelmän Alaan Donnellyn käsiin, jättäen tilaa kieltäytymiselle. Loon Donnelly tuijotti koristiilistä laatikkoa. Käsissään, hänen ilmeensä muuttuen. Hetken hiljaisuuden jälkeen hän sanoi, koska olet antanut minulle niin anteliaan lahjan, vetäydyn kirkkaan lähdekasteen huutokaupasta. Kun he erosivat, tyttö punastui ja kysyi ujosti. Isoveli, mikä on nimesi? Baitsian hymyili lämpimästi. Baitsian, kun voit paremmin, tule käymään luonani valkohenki kaupungissa. Hän nyökkäsi pehmeästi painaen hänen nimensä mieleen, vaikka hän antoi pois timanttitason esineen. Baitsian ei koskaan pitänyt itseään hölmönä. Tuolla tytöllä oli SS-tason parannettu lahjakkuus, ja hän oli liittoutunut legendaarisen avaruustyyppisen pedon kanssa. Jos hän kasvaisi estämättä, hänestä tulisi huipputason voimanpesä. 30 miljoonan käyttäminen tällaiseen tulevaan liittoumaan, täysin sen arvoista. Muutamaa päivää myöhemmin suuri huutokauppa alkoi virallisesti. Ensimmäinen huudettava esine, kultatason pedonmuna. Alkaen 1 000 000 valtakunnan kolikosta, mutta väkijoukko pysyy hiljaa. Violetti liekkikotka oli pahamaineisen villi ja kallis kasvattaa. Suuri voima, alhainen käytännöllisyys. Yksityisessä vipkopissa Baitsian istui hiljaa. Silmät tiukasti munassa mietteliäänä. Huutokaupanpitäjä oli jo luopumassa, kun Baitsianin rauhallinen ääni kajahti. 1 000 000. Nuija putosi. Sali täyttyi mutinasta. Kukaan ei odottanut sitä, mutta tuo niin sanottu arvoton petomuna osoittautui matalan tason ametistikullaksi. Markkinoilla siitä olisi saanut vähintään 5 miljardia. Jumaltason diili sinetöity yhdellä tarjouksella. Noin tunnin kuluttua ilmestyi viimeinen huutokaupan kohde, kirkas kevätkaste, legendaarinen eliksiiri. Tarjoukset olivat avoinna vähintään 1 000 000 per kierros. Muutamassa sekunnissa hinta nousi yli 100 miljoonaan. Yleisö oli innoissaan. Baitsianille tämä eliksiiri oli puuttuva palanen toisen lahjakkuutensa herättämiseen. Hänen oli voitettava se hinnalla millä hyvänsä. Punahöyksinen kilpailija astui esiin nostaen tarjouksen 500 miljoonaan. Hymyillen hän katsoi ympärilleen, kuin voitto olisi jo hänen. Mutta vipaitiosta kuului rauhallinen ääni, 700 miljoonaa. Huoneessa vallitsi tyrmistynyt hiljaisuus. Punahöyksisen kasvot synkkenivät. Hän puristi hampaitaan, nosti 800 miljoonaan ja päästi valloilleen voimakkaan auran, tyypillisen kultatason petojen kesyttäjälle, toivoen painostavansa kilpailijaa perääntymään. Seuraavaksi tapahtui kuitenkin niin, että valtava ja tukahduttava energia-aalto murskasi itse ilman. Ylivoimainen läsnäolo purkautui Baitsianin aitiosta. Jopa kokenut huutokaupanpitäjä, jota kaos kosketti, vapisi polvien pettäessä ja kylmän hien kastellessa selkäänsä. Aiemmin ylimielinen punahöyksinen mies kalpeni, kumarsi syvästi ja mutisi, antakaa anteeksi, en tunnistanut todellista mestaria. Bai Qingqiongin henkilökohtaisesti valvoessa huutokauppaa, Baitsian lunasti onnistuneesti kirkkaan kevätkasteen 900 miljoonalla, hämmästyttäen kaikki paikalla olijat. Kun väkijoukko alkoi hajaantua, sisään ryntäsi tulinen vanha mies, Scarlet Mist Cityn lordi Shi. Hänen silmänsä laajenivat epäuskoisesti. Vanha Baiyou sai todellakin Hagwan Donnellyn perääntymään. Kun hän kuuli, että Baitsian oli saanut sen aikaan, vanhan miehen silmät syttyivät. Poika, koska sinulla on taitoja, miksi et ottaisi matsia tyttäreni kanssa? 3 päivää myöhemmin punainen tyttö potkaisi Scarlet Wing Cityn kartanon portit auki. Vanha ukko, olen palannut. Jos kutsut minut taas jostain hölynpölystä,
Nein sinulta parran irti. Shilao Gui nauroi yrittäessään rauhoittaa häntä. Etkö sanonut, että valmistaudut murtautumaan pronssitasolle? Isoisä on järjestänyt pienen yllätyksen. Olet lyönyt vetoa pedosta, jolla on timanttitason potentiaalia. Shi Yanin silmät säihkyivät. Millainen yllätys? Juuri silloin Bai Yingqiang astui saliin Bai Jianin kanssa. Ajoitus ei olisi voinut olla parempi. Qiani syttyi ja heilutti innostuneena. Hei, he ovat komeita. Olen Qiani. Bai Jian näytti hieman hämmästyneeltä, mutta kätteli kohteliaasti. Lordi veti heidät nopeasti erilleen aavistaen katastrofin. Pysy sopimuksessa. Jos voitat hänet taistelussa, pääset klaanimme sisäholviin ja voit valita minkä tahansa pedon. Kaikkien silmien alla Bai Xian kutsui äskettäin kehittyneen petonsa, Kun-kunin, valmiina ensimmäiseen taisteluunsa jumalallisena olentona. Äskettäin kehittynyt Kun-kun näytti pullealta, pehmeältä vesipallolta. Niin suloinen, että se oli melkein naurettavaa. Shi Anni purskahti nauruun. Tämäkö on sinun petosi? Se on liian söpö. Mutta ennen kuin hän ehti lopettaa nauramisen, Scarlet Wing Bird nousi lentoon ja laukaisi terävien sulkien vyöryn. Taistelu oli alkanut. Bai Lingyu liikkui kuin hopeinen salama, pujotellen helposti sulkien myrskyn läpi odottaen aukkoa. Heti kun se havaitsi aukon, se iski vapauttaen korkeapaineisen vesisuihkun, joka ajoi Scarlet Wing Birdin nurkkaan. Bai Qin antoi Kun-kunille ison peukun, kehuen hiljaa sen tarkkaa vastahyökkäästä. Juuri silloin ylhäältä tuli äkillinen väijytys. Leimuava tulihaukka syöksyi alas tyhjästä ja teki yllätyshyökkäyksen. Bai Xianin sydän jätti lyönnin väliin. Hän oli täysin unohtanut, että Qi Yuanilla oli vielä toinen sopimuspeto. Onneksi Kun piti pintansa ottaen iskun vastaan yllätyshyökkäyksestä huolimatta. Qi Yani käytti tilaisuutta hyväkseen ja aktivoi yhdistelmätaitonsa, liekkihenkisen vallan. Scarlet Wing ja Firehawk yhdistivät energiansa ja syöksyivät sisään synkronoidulla raivolla. Itsetyytyväisenä lordi tönäisi Bai Qingqiangia kyynärpäällä. Näyttää siltä, että lapsenlapsesi on häviämässä. Bai Qingzhen piti kasvonsa peruslukemissa. Älä laske voittojasi liian aikaisin. Mutta heti kun hän näki Bai Jianin yrittämättä väistää ja ottavan täyden iskun yhdistelmästä suoraan päähän, hänen silmänsä nykivät ja hymy katosi hänen kasvoiltaan. Juuri kun kaikki luulivat, että Bai Xian oli mennyttä, hän aktivoi yhtäkkiä suojakilven ja esti kaksoishyökkäyksen koko voiman. Koko areena joutui mellakkaan. Tämä oli selvästi korkean tason taito, joka oli vain hopeatason kesyttäjien saatavilla. Miten pelkkä rautataso voi selviytyä siitä? He eivät tienneet, että Bai Xianin B-tilaan oli jo kauan varastoitu valtavaa henkistä energiaa, mikä antoi hänelle mahdollisuuden vapauttaa tekniikoita, jotka olivat paljon hänen tasonsa yläpuolella. Enää pidättelemättä Bai Xian antoi rauhallisesti käskyn, kuin pudota valeasu. Näytä heille, kuka olet todella. Silmän räpäyksessä söpöpullea peto muuttui massiiviseksi, majesteettiseksi kumpedoksi, joka peitti taivaan. Pelkkä paine hiljensi koko salin. Lordi Qin silmät pullistuivat. Hei, mitä sinä syötit lapsenlapsellesi? Se ei ole lemmikki. Se on jumalallinen hirviö. Jopa Bai Yingqiang hikoili hermostuneesti, ilme jähmettyneenä. Edes hän ei odottanut lapsenlapsellaan olevan niin kauhistuttavaa valttikorttia. Kolikko karjui mahtavasti ja ampui sitten korkeapaineisen vesisuihkun suoraan tulihaukkaan tuhoten sen yhdellä osumalla. Shayen, joka ei vieläkään halunnut myöntää tappiota, huusi Scarlet Wingiään laukaisemaan epätoivoisen liekkihyökkäyksen, mutta tehoero oli nyt kiistaton. Pistetarkalla tarkkuudella Quenin seuraava vesiheitto lukitsi Scarlet Wingin ilmassa jäädyttäen sen paikoilleen ja katkaisten kaiken liikkeen. Kuten odotettiin, Bai Xian varmisti helpon voiton ja ansaitsi oikeuden päästä Chi-perheen salaiseen valtakuntaan valitsemaan henkipedon. Sopimuksensa mukaisesti Qianille määrättiin hänen saattajanaan. Heti kun hän astui sisään, hänen ilmestyssilmänsä käynnisti skannauksen. Tämä oli Qifengin laakso, legendaarisen viisaan Xian kuolleen tähden ytimestä taottu ulottuvuusalue. Paikka, jolla on käsittämätön perintö, jota Qi Yani ohjasi. Hän kohtasi pian alkuperäisen lajin, parvia punasiipisiä variksia, jotka kukoistivat syvällä laaksossa. Mutta tyhjästä koko parvi villiintyi kirkuen ja syöksyen häntä kohti kuin tuliaalto. Qi Yanin kasvot kalpenivat. Hän nosti kiireesti Chiklaanin komentomerkin vapauttaen tukahduttavan auran, joka pakotti villiintyneet linnut rauhoittumaan. Kävi ilmi, että Bai Xianin voimakas vesiolentoaura törmäsi alueen voimakkaaseen tulilinjaan, mikä provosoi vaistomaisesti varikset vihamielisyyteen. Rauhan palauttamisen jälkeen Bai Xian aktivoi jälleen ilmestyssilmänsä etsien valtakunnan laadukkainta petoa, mutta tunnin kuluttua hän rypisti kulmiaan.
Parhaimmillaan ehdokkaat olivat täällä timanttitason potentiaalia, ei mitään odotusten ylittävää. Ajan loppuessa hän oli valmis tyytymään vähäisempään petoon, kunnes jokin hänen silmäkulmassaan kiinnitti hänen huomionsa. Liekehtivän punaisten lintujen joukosta erottui yksi pieni otus. Sen höyhenet olivat oudon hopeanharmaat, mikä pisti räikeästi silmään. Hänen vaistonsa huusi. Tämä ei ollut mikään tavallinen lintu. Atsvajan lähestyi hopeanharmaata lintua, ja hänen silmänsä laajenivat järkytyksestä. Se oli mutatoitunut henkiolento, jolla oli herännyt arvioitu tasolahjakkuus. Hän valitsi sen epäröimättä toiseksi sopimuslemmikikseen, mutta tarjosi hän mitä tahansa syöttiä, henkiruokaa, jalokiviä tai harvinaisia yrttejä. Pieni tulijumalten korppi ei edes räpäyttänyt silmiään pysyen yhtä itsepintaisena kuin kivi. Baitsian kavensi silmiään virnuillen ja sanoi, että leikkii olevansa vaikeasti tavoiteltava, sitten päästi valloilleen koko suostuttelutaitonsa. Ennustettavasti lintu kesti tasan 2,5 sekuntia ennen kuin antoi periksi, sukeltaen pää edellä Baitsianin syliin autuaalisesti sirkuttaen. Odota, näin kesytetään henkiolento. Se on huijausta. Koska Chiklaani oli erikoistunut tulisiipilintujen kouluttamiseen, Baitsian päätti solmia sopimuksen tässä ja nyt, ennen kuin kukaan ehtisi tunnistaa linnun ainutlaatuista sukulinjaa. Hälyttynyt Chianni huusi, oletko hullu? Sopimuksen pakottaminen salaisessa valtakunnassa voi tappaa sinut. Hänen varoituksensa toteutui heti. Rituaalin alkaessa Baitsian tunsi vesielementtienergiansa hupenevan väkivaltaisesti. Tulijumalten korppi imi sen itseensä päinvastoin. Nopeasti ajatellen Cheyenne syötti oman tulielementtiauransa vakauttaakseen virtausta. Sekasortoisen kamppailun jälkeen lintu oli vihdoin sinetöity hänen henkiseen tilaansa. Mutta juuri kun sopimus oli valmis, hänen ilmestyssilmänsä syttyi jälleen. Kykyjen herääminen, tulijumalten ruumis. Peto voisi nyt kopioida vihollisten tulitaitoja ja parantaa massiivisesti omia tulivoimaan perustuvia tekniikoitaan. Sopimuksen sinetöinnin jälkeen Baitsian ja Tsayani poistuivat yhdessä salaisesta valtakunnasta. Kun Bai Qingzhen kuuli, että hänen pojanpoikansa oli riskeerannut henkensä pakottaakseen sopimuksen pedon kanssa valtakunnassa, hänen ilmeensä muuttui synkäksi. Mutta heti kun hän laski silmänsä tulijumalten korppiin, sekä hän että Silao Gui haukkoivat henkeään yhteen ääneen, täysin ällistyneinä. Siinä hetkessä Bai Qingzhen vihdoin ymmärsi, miksi Baitsian oli ottanut sellaisen riskin. Pedon lahjakkuus oli paljon enemmän kuin mitä he olivat kuvitelleet. Liao Gui päästi katkeran naurun ja puristi nyrkkejään. Hitto, vanha Bai, tein todella tappion tällä kertaa. Tuijottaessaan sopimuksen alaista tulijumalten korppia, hän ei voinut olla kiroamatta. Et voi olla tosissasi. Se on mutatoitunut tulijumalten korppi. Hän hukkuu katumukseen. Chisuvun vuosisatoja kestävässä perinnössä vain 2 sellaista harvinaista mutaatiota oli koskaan ollut olemassa, ja nyt 3. kuului jollekin muulle. Mutta sitä ei voitu enää muuttaa. Kun he erosivat, Tsayani puristi hampaitaan ja julisti, että odota vain. Minä saavutan sinut jonain päivänä. Baitsian hymyili yksinkertaisesti ja vastasi rauhallisesti, sitten nähdään huipulla. Sen sanottuaan hän nousi isoisänsä lentävän pedon selkään ja suuntasi takaisin kohti White Spirit Cityä. Valkoinen kurkipedo laskeutui armollisesti kaupungin Lodes Manoriin. Ennen kuin Bai Qingqiong erosi, hän muistutti häntä vakavasti, jatka ahkerasti. Älä laiskottele. Mutta vain hetkiä Bai Jianin lähdön jälkeen saliin ryntäsi apulainen, jonka kasvot olivat täynnä kiireellisyyttä. Kun apulainen kuiskasi jotain Bai Qingqiangin korvaan, kaupungin Lodes-kartanosta purkautui jyrisevä raivon karjaisu. Samaan aikaan täysin tietämätön Baitsian keskittyy yksin omaan viljelyyn. Välttääkseen häiriöitä hän oli asettanut Bai Qi ja Bai Xiao vartioon huoneensa ulkopuolelle, mutta tuskin oli ovi sulkeutunut, kun Bai Xiao alkoi kuiskata juoruja. Luuletko, että nuoren mestarin kieltäminen Xiao Gubaita ja muita lähestymästä häntä on kuin jokin tosielämän hallitsevan toimitusjohtajan draama? Sisällä Baitsianin kasvot nytkähtivät. Hän hieroi otsaansa ja huokaisi, unohda se. Anna ajan puhua puolestaan. Juuri nyt toisen pedon lahjakkuuden herättäminen on etusijalla. Seuraten ilmestyssilmän ohjeita, hän kaatoi harvinaisia juomia mukautettuun henkiseen ammeeseen, jauhoi sitten täyden heräämisen jumalallisen kiven jauheeksi ja lisäsi sen joukkoon. Heti amme alkoi kuplia rajusti. Ilmestyssilmä välähti. Herätysseerumi onnistuneesti syntetisoitu. Epäröimättä Baitsian hyppäsi sisään sydämensä jyskyttäen. Tämä juoma maksoi minulle 100 miljardia valtakunnan kolikkoa. Älä petä minua. Heräämisen voiman virta hyökyy hänen meridiaaniensa läpi kuin 1000 salamaa repiessä kehon läpi. Tuttu heräämisen tunne alkoi jälleen. Hetkiä myöhemmin hänen päänsä yläpuolelle ilmestyi outo ilmiö.
3 massiivista ketjua kiertyivät taivaalle lävistäen pilvet kuin jumalalliset pilarit. Juuri silloin mustapukuinen mies sattui vilkaisemaan hänen suuntaansa. Hän jähmettyy. Mikä ihme joku pakottaa lahjakkuutensa heräämään? Mutta tämä energia on huippuluokkaa. Mies hieroi silmiään ja mutisi. Ei. Luultavasti vain viina sekoittaa näköäni. Kun heräämisketjut hitaasti katosivat, ilmestyssilmän energia oli täysin tyhjentynyt. Seuraavaan aamuun mennessä Xian oli virallisesti herättänyt toisen pedon lahjakkuutensa, SSS-tason sääntötyyppi, taivaan side. Tämä voima voisi ohittaa luonnolliset esteet elämänmuotojen välillä ja ammentaa suoraan toisen olennon ydinenergiasta, täysin rikki. Innostuksesta ylivoimainen Xian mutisi. Minun on testattava tätä heti. Hän kutsui heti Bai Xiaon suunnitellen pienen luvattoman kokeilun tekemistä. Juuri kun Bai Xiao alkoi puhua, Bai Xian aktivoi hiljaa taivaan siteen. Hehkuva energiaketju ampui ulos ja kietoutui hänen ympärilleen. Bai Xiao jähmettyy täysin hämmentyneenä. Odota, miksi en voi liikkua? Samaan aikaan Bai Chen tunsi tasaisen hengellisen voiman virtaavan häneen linkin kautta täsmälleen odotetusti. Sitten hän käski häntä päästämään valloilleen kaikki puolustustaitonsa nähdäkseen, häiritsisikö se yhteyttä. Yllätyksekseen, jopa täydellä puolustuksella, taivaan side pysyy lujana, täysin järkkymättömänä. Bai Xiao alkoi punastua huomatessaan Bai Xianin tiukan katseen lukittuneena häneen. Nuori mestari, sinä käyttäydyt todella oudosti tänään. Hänen mielensä harhaili. Voisiko olla, että koulutuksesta johtuva paine vihdoin mursi hänet? Jos näin on, ehkä YGN ja minun pitäisi piristää häntä, mutta ei sillä tavalla. Eikö niin? Bai Xian melkein tukehtui omaan hengitykseensä. Lopeta heti siihen. Älä yliajattele sitä. Etkö tuntenut mitään outoa juuri nyt? Bai Shao näytti hämmentyneeltä. Ei. Kaikki tuntuu täysin normaalilta, nuori mestari. Silloin se iski häneen. Vain hän pystyy näkemään ketjun taivaan siteestä. Se oli täysin näkymätön kohteelle. Pelkällä tällä nopealla testillä Bai Xian tunnisti 3 ylivoimaista ominaisuutta uudessa lahjakkuudessaan. Ensinnäkin, varkaintila. Vaikka hän käytti sitä kuinka monta kertaa, kohde ei havainnut mitään. Toiseksi, pakotusinalinkki. Hän pystyy sitomaan kenet tahansa hetkessä ilman varoitusta tai suostumusta. Kolmanneksi, yksisuuntainen hallinta. Vaikka taidon väitettiin olevan molemminpuolinen, hän pystyy katkaisemaan yhteyden halutessaan, jolloin siitä tuli puhdas energian imuri, vielä hullumpaa. Hän pystyy ylläpitämään jopa 3 ketjua samanaikaisesti. Se on pohjimmiltaan 3 kävelevän voimapankin kantamista mukana. Ja koska ilmestyssilmä vahvisti kaikkea, hän oli pohjimmiltaan rakentanut itselleen 4-ytimisen petomestariasetelman. Tiivistettyään taivaan sidoksen mekaniikan Xian astui petotilaansa yhdellä ajatuksella. Hänen näkemänsä sai hänen leukansa loksahtamaan auki. Kiitos hänen toisen talon heräämisensä. B-tila oli laajentunut jälleen avaten 2 upoutta maastoaluetta, Valtameren ja Tulivuoren. Mutta ennen kuin hän ehti tutkia tarkemmin, hän kuuli terävän kirskunnan. Ylös katsoessaan hän havaitsi, että tulikorppia hakattiin ympäriinsä sinisen läskin toimesta. Bai Xian ryntäsi paikalle raivoissaan. Kaisukuen, mitä sinä teet? Hän on tiimikaverisi, ei nyrkkeilysäkki. Teidän pitäisi taistella yhdessä. Sininen kala pullisti poskiaan ja läpsytteli eviään viattomasti selittäen eleillä. Olin vain harjoittelemassa taitojani. Hän sanoi minua äänekkääksi suolakalaksi, joten annoin hänelle vähän kuria. Huokaisten Bai Xian siirsi häirikön vastausalaajennetulle valtamerialueelle, pohjimmiltaan antaen hänelle yksityisen infinitialtaan. Nähtyään laajan meren sininen läski päästi iloisen karjaisun ja sukelsi suoraan sisään. Hänen täysimuotonsa purskahti heti esiin. 100 metrin pituinen valkoinen haamujättiläismäinen laskeutuskala. Hoidettuaan vesieliöuhkan Bai Xian kääntyi levottoman tulikorpin puoleen ja johdatti sen tulivuorialueelle valiten harvinaisen Feeniksin liekkipuun rakentamaan sille ylellisen pesän. Tulikorppi päästi ylpeän puhalluksen, mutta taittoi silti siipensä sisään ja asettui mukavasti puuhun kuin hemmoteltu kuninkaallinen lintu. Bai Xian hymyili lempeästi ja kysyy, no, miten tänään opettamasi taidon edistyminen on sujunut? Tulikorppi piti dramaattisen 2,5 sekunnin tauon ja kääntyi sitten virnistäen päätään. Kuolevainen, todista auringon mahtia. Se päästi valloilleen liekehtivät auringot silmän täydellä leimahduksella. Polttavan energian purkaus räjähti vain murskaamaan pienen kiven. Hän oli aikeissa kritisoida näytöstä, mutta korppi oli jo kääntynyt pois ylhäisellä ilmeellä, ikään kuin se olisi juuri kutsunut alas meteoriiskun. Huokaisten Bai Xian veti esiin hehkuvan kuninkaallisen tason petoytimen. Odotetusti tulikorpin silmät syttyivät välittömästi. Se sukelsi sitä kohti kuin ahne lapsi karkkia katsoessaan. Tarttui hetkeen. Haluatko tätä? Käytä menetelmää,
jonka näytän sinulle, heittääksesi taitosi oikein, niin se on sinun. Tulikorppi suostui epäröimättä. Ilmaista tavaraa. Vähemmän puhetta. Fytsiin osoitti keräämällä vesienergiaa tiheäksi palloksi ja heittämällä sen sitten lohkareeseen. Pum! Koko kivi särkyy iskusta. Korppi tuijotti. Odota. Pieni vesipallo juuri teki tuon. Jopa vahvempi kuin minun tulipalloni. By Tsengrind. Sitä kutsutaan lämpöshokiksi. Kuumenna kivi ja jäähdytä se sitten nopeasti. Se räjähtää irti sisältä. Yllätyksekseen tulikorppi ymmärsi heti konseptin, puristi liekkinsä tiukemmaksi ytimeksi ja laukaisi sen toiseen lohkareeseen. Pum! Puhdas räjähdys. Seuraavalla hetkellä polttava energiasäde syöksyy ilman halki, repien kokonaisen vuoren irti yhdessä jylisevässä räjähdyksessä. Korkea sienipilvi kohosi taivaalle muistuttaen minienergia-ydinasetta, joka järkytti koko petomaailmaa. Pytsian seisoi jäätyneenä paikoilleen täysin ällikällä lyötynä. Tämä lintu on rikki. Vain vähän ohjausta antamalla tulikorppi oli vienyt taitonsa aina välivaiheeseen asti. Vasta nyt Bai Xian nyökkäsi todella hyväksyvästi. Tässä vaiheessa siitä tulee varmasti yksi tehokkaimmista aseistani. Juuri silloin muisto välähti hänen mielessään. Avajaispäivän kaksintaistelu, jonka hän oli luvannut Phoenix-tytölle, Feng Xinulle. Täydellinen ajoitus. Huomenna viiva. Saan nähdä, kuinka pitkälle olen tullut.